jos käteen annettaisiin rahatukku, että haasta tällä summalla Disney, niin kyllähän se aika vaikeaa olisi, kun tiedetään yhtiön historiaa. Niin miten suuri vallihauta Disneyllä on sitten loppupelissä? No ainakin tämä huvipuistobisnes, siinä on tosi syvä vallihauta, siinä on jopa krokotiileja siinä vallihaudassa. Mutta jos mietitään niin kuin mediasegmenttiä, mä sanoisin, että se on vähän niin kuin keskisyvä niin kuin oja tällä hetkellä. Noin 70% länsimaailman aikuisista on ylipainoisia, eli BMI on yli 25. 40% Yhdysvaltain niin kuin aikuisista on, niillä on BMI korkeampi 30. Ja 20% on tämmöisiä super obese, joilla on BMI yli 40. Eli melkein joka toiselle aikuiselle voisi niin kuin antaa laihdutuslääkettä. Tämä on ihan vitsi, mutta periaatteessa voitaisiin lisätä sitä maitoon samalla tavalla kuin lisätään D-vitamiinia maitoon. Koska ratkaisi niin suuri osa meidän niin kuin terveysongelmista, mitä meillä on länsimailla. Tärkeä niin kuin kasvuajurille Tomralle on se, että EU-maat ottavat käyttöön pullonpalautussysteemi, kuin meillä Suomessa on ollut pitkään aikaan. Eli EU nyt selvästi sanelee, että jokainen EU-maa joutuu ostaa Tomran tai Tomran kilpailijan pullon palautuskoneita niin kuin lähivuosina. Joo, jos mietitään niin kuin EU:ta niin kuin väestönmäärän mitattuna, niin kolmas osa EU-maista kuuluu tämmöisen panttipiiriin, että niillä on joku vastaava systeemi käyttössä, ja 2/3 ei. Eli tästä on vielä 3-kertainen niin kuin kasvupotentiaali pelkästään EU:ssa. Tervetuloa Helsingin Ruoholahteen. Tänään keskustellaan Shifterin salkunhoitajan Alexander Järvin kanssa 3 eri yhtiöstä. Nämä yhtiöt ovat siis Disney, Novo Nordisk ja Tomra. Kaikki yhtiöitä, joita Shifter-rahasto omistaa. Ja toivotaan Alexander paikan päälle tervetulleeksi. Morjesta. Morjes. Miten menee? Hyvin menee, kiitos. Ja teikäläinen oli ilmeisesti vastikään Vietnamissa, niin miltä näytti Vietnam? Tosi upea paikka. Tosi vehreitä. Kiva kulttuuri, kivat ihmiset. Jännä historia. Suosittelen lämpimästi. Ja sopiva irtiotto sijoittamiseen. Kyllä. Sielläkin on vissiin sijoittamismahdollisuuksia. Kyllä nämä ainakin Suomesta Byn Elite sijoittaa Vietnamin markkinoille. Just näin. Heitäkin on tullut haasteltua viime aikoina. Aloitetaan vaikka Disneystä tämä jakso. Ja jos lähdetään siitä liikkeelle, että suomalaisethan tuntee Disney ennen kaikkea näistä piirretyistä ja mahdollisesti myös huvipuistoista, mikäli vain on niissä vierailut. Ja yhtiöllähän on kuitenkin ollut ainakin historiallisesti merkittävää kaapeliliiketoimintaa myöskin. Mutta mistä tulovirroista Disneyn liikevaihto tänä päivänä muodostuu? Disney on aika laaja yhtiö, laaja business. Niillä on kaikenlaisia erilaisia tulovirtoja. Esimerkiksi niillä on 2 tai 3 risteilyalustaa, joka risteilee sillä Karibian merellä. Mutta jos mennään vähän niin kuin vaan tähän ison kuvaan, niin niillä on ehkä 4 liiketoimintasegmenttiä, mikä on niin kannattaa mainita. Se suurin, jos mietitään niin kuin liikevoiton kannalta, on tämä huvipuistobisnes. Se edustaa yli 1/2 liikevoitosta tällä hetkellä. Toinen tärkeä ja kasvava segmentti on tämä media business, siihen kuuluu nämä kaapelitvt, joka on vähän niin kuin kuoleva business. Mutta myös tämä streaming-palvelubisnes, mikä on taas kasvava business. Sitten Disneyllä on myös tämmöinen sports-urheilu-nimisen segmentin. Siihen kuuluu ESPN kaapeli-TV-kanavat ja myös tämä ESPN streaming-palvelu. Se kasvaa jonkin verran. Ja sitten viikkona niillä on tämmöinen lelu- ja keräilyesine-business nimeltään Consumer Products, mikä ei oikeastaan kasvaa mihinkään suuntaan, mutta se on aika tasaisesti tuottavaa kassavirtoa 50% liikevoittomarginaalilla. Aika mielenkiintoista, että huvipuistobisnes on näin merkittävässä roolissa. En ainakaan itse olisi kuvitellut tutustumatta Disneyhin sen tarkemmin. Joo, se on pitkän ollut niiden niin kuin lypsälehmä. Et siinä tulee joka vuosi yhä enemmän niin kuin vierailijoita. Ja vaikka Disney nostaa hintoja joka vuosi, niin siis tulee vain lisää niin kuin asiakkaita. Ja varsinkin nyt, kun tämä mediabisnes on vähän sakkanut viimeisen 3 vuoden aikana, niin tämä on ollut vielä tärkeämpi bisnes kuin ennen. Toisaalta pandemian aikana oli vähän niin kuin ongelmia tämän bisneksen kannalta, koska puistot olivat kiinni. Kyllä. Mutta joo, se on erittäin niin kuin tärkeä niin kuin osa Disneyn kokonaisuutta. Kyllä. Huvipuistot varmaan kuvastaa myös hyvin sitä, millainen hinnoitteluvoima Disneyllä on ja toisaalta myös se brändi, mikä yhtiön ympärillä on muodostunut vuosikymmenten kuluessa. Historia kuitenkin menee todella pitkälle ajalle taaksepäin. On hinnoitteluvoima varsinkin huvipuistolla. Siinä ei ole oikeastaan mitään hyvää kilpailijaa. Eli lähin kilpailija on niin kuin tosi kaukana Disneystä. Se on maailman suosituin huvipuisto. Varsinkin se Florida-kompleksi, mikä on tosi iso. En ole itse käynyt vielä, mutta joku päivä. Niillä on myös tätä mediabisneksessä jonkin verran kilpailuetu.
tietenkin se brändiarvo, että kun elokuvat tai niin tulee uusi leffa, sulla on joku toinen Star Wars-leffa tai sitten joku tuntematon leffa, niin monet menee kyllä katsomaan sitä Star Wars-leffaa. Kyllä. Disneyhän on monistanut näitä brändejä aika paljonkin viime vuosien aikana. Siellä on tehty Marvel-maailmaan elokuvia ja sarjoja todella paljon. Myös Star Warsia on hyödynnetty ja näin edespäin. Mutta miksi yhtiön kaupallinen menestys ei ole kuitenkaan ollut niin hyvä ainakaan edellisten vuosien aikana? Mitä voisi olettaa tällaisella brändiportfoliolla saavutettava? Tästä tulee semmoinen supersankariväsymys. On tullut tietenkin vastaan, kun Marvel on tehnyt aika samannäköisiä leffoja viimeisen 15 vuoden aikana, niin en mäkään jaksa mennä katsomaan niitä uusia. Eli se on tietenkin ollut pieni ongelma. Ilmeisesti Star Wars vetää aika hyvin edelleen. Mutta tämä Pixar ja Disney niinku omaa niinku lapsille suunnattu elokuvastudio vetää tällä hetkellä kyllä erittäin hyvin. Siinä ei ole kyllä mitään ongelmaa. Jos katsotaan Disneyn kehitystä aivan edellisten vuosien aikana, niin liikevaihtohan on palautunut koronan tasolle ja sitten sitä kautta ylemmälle tasolle, mikä dippi nähtiin koronassa. Mutta sitten taas niin kuin tulosmarginaalien mielessä, kun katsotaan, niin ei ole pystytty pääsemään samoille tasoille kuin aikaisemmin. Niin onko tässä taustalla nimenomaan tämä streamausbisnes, eli käytännössä Disney Plus ja sen ympärille tulevat konseptit, jotka syö tällä hetkellä Disneyn rahaa ja sen takia yhtiön tuloksentekokyky ei ole sillä tasolla, mihin on totuttu aikaisemmin? Juuri näin, se on se suurin ongelma. Eli 2019 Disney lanseerasi tämän streaming-palvelun. Silloin oli idea siitä, että siinä varmaan, että todettiin, että kaapelin bisneksen tulevaisuutta on aika synkkä, koska ihmiset eivät välttämättä enää halua maksaa yli $50 per kuukausi kaapeli-TV:stä. Eli silloin päätettiin kuitenkin lanseerata omaa streaming-palvelua, mutta siihen menee aika paljon kustannuksia ja siinä oli aika paljon niin kuin mutkia niin kuin matkaan varrella. Ja se huipentui silloin, että pari vuotta sitten tämä streaming-segment teki jopa 1,5 miljardia tappiota yhdessä kvartaalissa, josta syystä sitten tämä edelleen toimitusjohtaja sai niin kuin lähteä. Eli Disneyn suurin ongelma on sitten, miten he voivat saavuttaa kannattavuutta tälle streaming-segmentille. Tämä on aika niin kuin kilpailuala kanssa, koska Netflix kilpailee siinä, Amazonit, Paramountit, Warner Bros. Discovery, se on tosi monta eri kilpailuja. Kaikki haluavat saavuttaa sitä skaalaituu. Mutta vaan muutama voi kuitenkin onnistua, niin ketkä näistä tulee onnistumaan on se suurin kysymys. Niin viittasit tuossa, että tätä streamausbisnestä Disneyn osalta on lähdetty kehittämään senkin myötä, että kaapelibisnes on sitten kuihtuvaa bisnestä, niin eikö tämä toisaalta ole Disneylle ihan pakollinen reittikin, että on pakko löytää sille toinen tulovirta? Vaihtoehtoinen reitti olisi vaan ollut se, että sen sijaan kun että pystytään oma streaming-palvelu, niin voidaan niin myydä niitä omia leffa-assetteja muille, kuten Netflix esimerkiksi. Se olisi varmaan ollut vähän kannattavampi. Mutta se voi olla, että pitkässä juoksussa tämä streaming-investointi tulee kyllä niin palkitsemaan Disneyä. Mutta se jää nähtäväksi. Tällä hetkellä tämä tekee niin about nollatuloksen viime kvartaalilla vähän plussaan puolella. Niin, tosiaan edellisen neljänneksen tulos julkistettiin vastikään ja siinä päästiin nyt plussan puolelle. Niin millaiset odotukset tulevaisuuden suhteen on, että pystytäänkö tällä streamausbisnekselle tekemään kestävästi tulosta ja millaista tulosta mahdollisesti? No se on täysin skaalautuva business, eli kun investoidaan johonkin leffaan ja infrastruktuuriin, niin se on niin kuin kertaluonteinen tai jatkuva tietenkin, mutta tämä niin kustannus jakautuu jokaisen tilaajaan, joka tilaa Disney Plus tai vastaavasti streaming-palvelua. Eli se on tärkeää saavuttaa sitä kriittistä massaa, että pystytään käyttämään sitä operating leverage niin kuin hyödyksi. Ja pystyykö Disney tähän, se on se suurin kysymysmerkki. Yhtiön niin kuin oma tavoite on saavuttaa yli 20% liikevoittomarginaali tälle streaming-segmentille. Tällä hetkellä se on siis nolla. Mä uskon, että se saattaa olla täysin mahdollista. Disney on varmaan maailman toisin suosituin streaming-palvelu. Ja niillä on kuitenkin semmoinen etu, että niillä on enemmän niin kuin lapsilla ja nuorille suunnattu sitä ohjelmistoa. Et se on täysin mahdollista, mutta se jää nähtäväksi vielä. Kyllä. Tuohon Disneyin liittyen vielä se, kun ennen kuin tultiin studioon, niin sanoin, että Disneyllä on aika syvät valli. Haurat, jos mietitään sitä yhtiön markkina-arvoa, niin se nyt liikkuu siellä jossain muutamassa $100 miljardissa, jos käteen annettaisiin rahatukku, että haasta tällä summalla Disney, niin kyllähän se aika vaikeaa olisi, kun tiedetään yhtiön historia. Niin miten suuri vallihauta Disneyllä on sitten loppupelissä sun mielestä? No ainakin tämä huvipuistobisnes, siinä on tosi syvä vallihauta, siinä on jopa krokotiileja siinä vallihaudassa. Mutta jos mietitään niin kuin mediasegmenttiä, mä sanon, se on vähän niin kuin keskisyvä niin kuin oja tällä hetkellä. Mutta kuitenkin tämmöinen hyvä fakta on se, että jos menet semmoisen sivuun kuin boxofficemojo.com ja painat nappia Worldwide Total Gross,
Eli kuinka paljon joku tietty leffa on tuottanut tulovirtoja koko sen leffan niin voimassa olevan aikana. Hmm. Niin ekalla siellä on Avatar, mikä on, ei ollut Disneyn omaisuutta. Mutta tokalla siellä on sitten tämä Avengers Endgame. Hmm. Kolmalla siellä on taas Avatar 2, mikä taas Disney nykyään omistaa, kun ne osti Fox 34 vuotta sitten. Neljännellä sillä on taas Titanic ja vitosella on taas Disneyn omistama leffa. Eli Disney on selvästi yliedustettu tässä niin kuin maailman top leffoissa, jos mietitään niin kuin rahan näkökulmasta, ei välttämättä laudun kulmasta. Mm, kyllä. Ja tietysti brändi puhuttelee aika ikäluokasta toiseen, että jopa omat vanhemmat tietää, mistä Disneyssä on kyse. Kaikki tietää. Niin, kyllä. Et juuri näin. Jos ajatellaan vielä sitä, että mitä yhtiössä nyt aivan viime aikoina on tapahtunut, niin toimitusjohtaja tosiaan vaihtui. Bob Iger palasi takaisin Disneyn toimitusjohtajaksi ja hänhän luomuksensa aika pitkälle tämä nykyinen Disney. Niin mitä ajatuksia sen suhteen, mitä Disney tulee tässä tulevien vuosien aikana kulkemaan ja mitä yhtiössä pitää tapahtua? Onko se striimausbisnes huomattavasti paremmille marginaaleissa keskeinen kysymys sijoitustarinan kehityksessä? Se on aina asia, mitä mä katson. Mm. Tarkalleen niin kuin tarkkaan. Niin. Että mihin suuntaan tämä striimausbisnes menee. Jos tämä onnistuu, niin sitten Disney tulee tekemään ihan hyviä kassavirrat tulevaisuudessa. Mutta jos ei saavutetaan sitä kriittistä skaalaa, niin sitten tässä syntyy semmoinen loputon rahareikä, mihin vaan lapioidaan rahaa, mutta ei se ole mitään hyvää tuottoa näille investoinneille. Eli se on erittäin kriittistä, että miten tämä striimausbisnes tulee kehittymään seuraavien 3-4-5 vuoden aikana. Tässähän muutama vuosi sitten alettiin jo puhumaan tällaista niin kuin striimaussodasta, Netflix, Disney, Apple, Amazon, J&E. Ja ainakaan toiseksi kukaan näistä suurista pelureista ei ole luovuttanut, niin näkö kuitenkin, että markkina tulee konsolidoitumaan ainoastaan niin kuin yhden käden sormilla laskettaville toimijoille. Ja välttämättä Disneyhän ei tarvitse olla se suurin toimija, mikä on nyt Applella ollakseen kannattava tässä markkinassa. Joo, se konsolidointi on se siis homman nimi. Ja nähtiin, että Warner Bros. Yhdisti itsensä niin Discoveryn kanssa ja nyt Sony on tehnyt ostotarjouksen Paramount Plus streaming-palvelulle. Eli mä näen, että niin kuin 10 tai jopa 5 vuoden päästä on vaan niin kuin 3 tai 4 tämmöistä isoa streaming-alustaa maailmassa, josta Disney on ehkä toivottavasti se toisen suurin. Mm. Onko Netflix suuri? Hyvin todennäköisesti. Sitten ehkä viimeiseksi vielä Disney-osakkeen arvostuksen, niin täytyy tietysti eka kysyä se, että milloin sijoititte ensimmäisen kerran Disney, onko sitä sen jälkeen tehty vielä lisäostoa? Taitaa olla about 2 vuotta sitten, jos mä en nyt ihan väärin muista. Osakehinta oli silloin about sama, mikä se on nyt. Joo. Eli tuotto on niin kuin puhdas nolla, jotain osakkeen on saattanut tulla matkan varrella. Mikä oli se toinen osa tässä kysymyksessä? Osakkeen arvostus on ehkä tätä myöten niin tällä hetkellä korkeampi tämän heikon tuloksen vuoksi, mitä on nähty vai? No meidän mielestä me uskotaan siihen, että tätä streaming-palvelun lanseerausta tullaan niin kuin toimimaan ja että yhtiö ainakin saavuttaa 15% liikevoittomarginaali 5 vuoden päästä. Mm. Ja sen näkökulmasta todetaan, että näistä kassavirrasta syntyy tästä mediasegmentistä ja huvipuistosegmentistä verrattuna nykyiseen osakehintaan, niin se on edelleen ihan niin kuin meille jonkin verran houkutteleva. Sen takia se on vielä mukana meidän salkussa. Hmm. Tosiaan aika pienellä painolla. Ei ole mikään semmoinen high conviction bet, mutta se on kuitenkin mukana. Kyllä. Ja suuri riski tietysti, että jos sijoitusteeseen ei lähde toteutumaan, niin on se, että tämä mediabisnes nyt ei käänny siis striimauspalveluiden osalta riittävän voitolliseksi. Kyllä. Vaihdetaan sitten Novo Nordiski, eli siis tanskalainen suuri lääkeyhtiö. Itse asiassa Euroopan markkina-arvoltaan suurin yhtiö, tai ainakin ollut, jos se ei ole juuri tällä hetkellä nykyisillä kurssitasoilla. Ja siellähän on 2 suurta onnistumista diabeteslääkkeissä ja sitten viime aikoina on puhuttu paljon laihdutuslääkkeistä. Niin avataan nyt ensimmäiseksi, että diabeteslääkkeen nimi oli mikä? Ozempic. Ozempic ja laihdutuslääkkeen nimi oli Wegovy, oliko kyllä. Näin? Kyllä. No tietysti tästä laihdutuslääkkeestähän on puhuttu paljon nyt viime aikana. Osittain senkin vuoksi, että suuret megajulkiset Yhdysvalloissa ovat sitä ottaneet käyttöön ja sen myötä siihen on tullut Framille entistä enemmän. Mutta laihdutuslääkehän on syntynyt ilmeisesti sen diabeteslääkkeen pohjalta aika pitkältä, niin avaa vähän tarkemmin sitä tarinaa. No Novo Nordisk huomasi jotain 25 vuotta sitten, että on olemassa tämmöinen hormoni nimeltä GLP-1 reseptor agonisti. Kutsutaan sitä GLP-1 niin kuin tästä lähtien. Niin ja se toimi siinä mielessä hyvin, että se niin kuin stimuloi kehon kuolevat beta-solut, joiden tehtävä on tuottaa insuliinia. Eli sen jälkeen lähdetti kehittämään tätä niin kuin diabetikoille, varsinkin kakkostyyppin diabetikolle, että pystytään vähän stimuloimaan sitä insuliinituotantoa ennen kuin tarvitaan mennä suoraan insuliinipiikkeihin. Sitten kuitenkin huomattiin varmaan sinne 2015 about silloin, että
tämä myös toimi tosi hyvin laiduttamiseen, koska yksi sivuvaikutus tästä GLP-1-lääkkeestä on se, että se niin kuin hidastaa vastalaukun tyhjenemistä. Se nopeuttaa kylmäsyyden niin kuin tunnetta ja myös niin kuin vähentää niin kuin roskaruokaa niin kuin haluaa. Eli lopputulos on se, että ihmiset syö vähemmän ja sen takia karsii painoa pois. Kyllä. Ja tämä yhtiö sai sitten hyväksynnän viranomaisilta myydä tätä niin kuin laidutukseen 2020. Tämän jälkeen se on niin kuin täysin räjähtynyt maailmassa, kysyntää niin kuin näin kova. Tuotantokapasiteetti on tällä hetkellä näin pieni. Eli on maailmanlainen pula. Suomesta ei ole saatu sitä Ozempikkeitä, Wegovyä pitkään aikaan, koska sitä ei vaan ole tarpeeksi maailmalle. Kyllä. Onko kilpailevia vaihtoehtoja Novon lääkkeelle näissä suhteissa? Novon tärkein kilpailija on Eli Lilly, ja se on myös aika pitkään ollut mukana tässä GLP-1-markkinalla. Ja niillä on itse asiassa tällä hetkellä vähän parempi lääke kuin Novolla, koska niillä on semmoinen tupla hormonilääke. Siinä on yksi GLP-1-komponentti ja sitten on toinen hormoni nimeltä GIP. Ja näiden niin kuin yhteisvaikutus on parempi kuin pelkkä GLP-1. Eli se on noin 25% tehokkaampi. Mutta Eli Lillillä on yhtä suuret toimitusvaikutukset kuin Novolla. Ja koska Novolla on kuitenkin se etulyöntiasema, on ollut vähän pidempään tässä markkinassa, niin sen takia niillä on semmoinen 70% markkinaosuus. Eli tuleeko tämä markkinaosuuden vahvuus siitä, että Novolla on enemmän tuotantokapasiteettiikin toimittaa lääkettä? Joo, just näin. Joo, kyllä. Mutta molemmat toimijat kuitenkin saa käytännössä kaiken myytyä, mitä tehtaalta ulos pusketaan. Se menee heti myyntiin. Kyllä. No tietysti ilmeinen kysymys, kun puhutaan lääkeyhtiöistä, on aina patentit. Koska ne raukeavat ja tulee geneerisiä lääkkeitä, niin miten Novon tapauksessa sitten, jos puhutaan laihdutuslääkkeen kohdalta tästä kysymyksestä? Se semaglutiidin molekyylin patentti raukeaa vuonna 1931. Mutta se ei ole mitään ongelma Novolle, koska kuten mä sanon, se tulevaisuus olemaan näistä tupla- tai jopa triplahormonilääkkeessä. Eli siinä on GLP-1 ja sitten yksi tai kaksi muita hormonia siihen kylkeen. Eli 10 vuoden päästä, kun tämä semaglutiidipatentti raukeaa, niin silloin kukaan ei enää käyttää semaglutiidia, koska on tullut parempia vaihtoehtoja markkinoille. Kuten tämä Eli Lillyn tirtsepatiidimolekyyli, joka on 25% tehokkaampi. Tai sitten Novo Nordiskin oma tuplahormonilääkke, CagriSema-nimisen molekyylin, joka on tällä hetkellä kolmas vaiheessa, eli hyvin lähellä loppua. Ja sen molekyylin niin kuin datat odotetaan ennen tämän vuoden loppua. Eli sen jälkeen yhtiö pystyy alkaa tuomaan lääkettä markkinoille, kun no sen jälkeen se menee vielä viranomaisille, joka sitten päättää, mutta joo, varmaan niin kuin vuodesta 2025. Eli käytännössä Yhdysvalloissa FDA-hyväksyntä vaatii vielä, vai kuinka? Kyllä. Yes. Ja sama Euroopassa. Kyllä, juuri näin. No, Novosta vielä se kysymys, että yhtiöhän tunnetaan diabeteslääkkeistä ja laihdutuslääkkeistä, mutta onko siellä tuotekehitysputkessa sitten muita mahdollisia menestyksiä tulossa tai tekeillä? Se on pitkän ollut ihan perinteinen insuliinivalmistaja ja se on, siinäkin tapahtuu innovaatioita. Tällä hetkellä on semmoinen insuliin Icodec-nimisen pitkävaikutteinen insuliini, joka ne on kehittäneet ja on tällä hetkellä niin kuin viranomaisen työpöydällä odottaa hyväksyntää. Se on sen verran hyvä innovaatio, että aikaisemmin oli pakko ottaa tämmöistä pitkävaikutteista insuliini kerran päivässä, mutta tämä on kerran viikossa piikitettävä versio, joka on jopa tehokkaampi kuin sitten kerran päivässä piikitettävä versio. Eli kyllä siinä vanhassa portfoliossa tapahtuu myös niin kuin innovaatioita ja muutoksia. Mutta se, mikä on vähän niin kuin ärsyttävä, että vaikka tässä tapahtuu kivoja juttuja, niin se on nykyään niin pieni osa yrityksen kokonaisuudessa, että se ei tule niin kuin vaikuttamaan yhtiön kokonaisuuteen mitenkään, vaikka tämä nyt menee läpi. Koska tämä laidutusbisnes on niin paljon isompi nykyään. Kyllä. Novo on niin järkyttävän suuri yhtiö tänä päivänä, että monelle muulle yhtiölle nämä vastaavat liikkeet olisivat suuria, mutta Novolle vastaavasti ei ole. Ei ole enää. Ei ole enää. Kyllä. No tietysti kun Novo on niin suuri yhtiö, niin onko millaisia riskejä sitten vaikka niin kuin regulaatiolähtöisesti siihen, että siis ylipäätänsä näitä menestyslääkkeitä lähdettäisiin reguloimaan niin, että niitä saisikaan myydä niin vapaasti kuin tällä hetkellä tai muuta vastaavaa? No tietenkin aina lääkebisnes on tämä regulatiivinen riski, varsinkin kun mietitään, että Yhdysvallassa maksetaan 10 kertaa enemmän. Siis sanotaan nyt näin, että tämä Wegovy-nimisen lääke maksaa $1,500 per kuukausi Yhdysvalloissa, kun taas Suomessa maksaa 150 euroa. Eli se on 10 kertaa kalliimpaa siellä. Tosiaan niin kuin ennen loppukuluttajat maksaa niin paljon, koska ne on vakuutettu ja näin poispäin. Mutta
joo, siinä on se riski, että se USA on se kaikista mehevin markkina, jos siihen tulee joku poliittinen päätös, nyt aloitetaan vähentämään tätä sote-kustannuksia, niin sitten voisi tulla jonkin verran ongelmia. Kyllä. Tietysti näistä poliittisista riskeistä on puhuttu aina ja toiseksi ainakaan käsittääkseni lääkealalla ne eivät oikein ole lähteneet realisoitumaan niin pahasti kuin on laitettu piruja seinälle. Juuri näin. Ehkä se viimeisin muutos oli tämä perinteisen insuliinin hintojen muutos, kun se ennen vanhaa se maksoi sanotaan 150 dollaria tämmöinen niin nopea insuliini, mutta sitten oliko se Biden, joka pakotti, että nyt se maksaa vain 35 dollaria. Okei, okay. Kyllä. Että tämmöisiä keisiä on ollut historiassa, mutta tämä on kuitenkin sen verran uusi lääke, ja siinä tapahtui niin paljon innovaatiota, että tämä ei ole semmoinen, mihin tällä hetkellä keskitytään niin paljon. Hmm. No sitten vielä Novo Nordiskin osakkeen arvostukseen. Ainakin kun viimeksi katsoin yhtiön osaketta P:llä katsottuna eteenpäin, niin se pyöri siellä jossain 30 tietämillä. Todennäköisesti siellä 30 yläpuolella oli silloin, niin onko osake liian kallis jo tulevaisuuden odotuksiinkin nähden? Sehän riippuu, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Mm. Mutta mä en vahvasti edelleen sitä mieltä, että markkinat aliarvioi tämän laidetuslääkkeen markkinan kokoa. Puhutaan semmoista, että tämä 100 miljardin markkina vuonna 2030. Mun mielestä se on helposti voi olla tuplat. Mm. Tällä hetkellä noin 70% länsimaailman aikuisista on ylipainoisia, eli BMI on yli 25. 40% Yhdysvaltain aikuisista on, niillä on BMI korkeampi 30, ja 20% on tämmöisiä super obese, joilla on BMI yli 40. Eli melkein joka toiselle aikuiselle voisi antaa laidutuslääkettä. Tämä on ihan vitsi, mutta periaatteessa voitaisiin lisätä sitten maitoon samalla tavalla kuin lisätään D-vitamiinia maitoon, koska ratkaisi niin suuri osa meidän terveysongelmista, mitä meillä on länsimailla. Ylipaino on ehkä se suuri riskitekijä. Kyllä. Eli markkinan kasvupotentiaali on erittäin iso. Se isoin kysymys tulee olemaan se, että mikä tulee olemaan Novo Nordiskin rooli tässä tulevaisuudessa. Ja tässä on nyt ekana kriittistä se, että menikö tämä CagriSema-tutkimus läpi. Ja hyväksytäänkö sitä? Ja toinen sitten, mitä tapahtuu kilpailijoilta? Kuinka monta kilpailevaa molekyyliä tuli sitten markkinoille seuraavien 10 vuoden aikana? Esimerkiksi Amginilla on tämmöinen erittäin lupaava molekyyli nimeltä AMG-133, joka voisi olla vielä tehokkaampi kuin mikään muu lääke tällä hetkellä markkinalla. Eli täällä tapahtuu tosi paljon asioita, mutta mä uskon kuitenkin näin, että koska Eli Lillillä että Novolla on kuitenkin tosi iso etulyöntimatka, ne on tehnyt tätä jo yli 15 vuotta, niillä on sitä tuotantoa valmiina. Mä uskon, että nämä molemmat yhtiöt tulee olemaan niin kuin ihan merkittävässä roolissa mukana myös tulevaisuudessa. Kyllä. Eikä yhtiöiden välttämättä tarvitse olla siinä kaikkein määräävimmässä markkina-asemassa, vaan mikäli markkina kehittyy näinkin suureksi, kuten totesi parhaimmillaan, niin sellainen muutama 10%:kin osuus markkinasta riittää varmaan aika hyvin Novolle ja Elailisille. Joo, mä oon joskus miettinyt, että tämä tulee varmaan menemään sille, että joku yritys ottaa 60% markkinasta, toinen ottaa 30 ja kolmas 10. Kyllä. Mä en tiedä, miten kuka ottaa kumpikin, mutta joka tapauksessa tämä on sen verran valtava markkina, että kaikille riittää kyllä mahdollisuutta tehdä rahaa. Eikös Novolla aika hyvä markkina-asema diabeteslääkkeessä, että siellä puhutaan, että yhtiöllä on mitä luokkaa puolet markkinasta hallussa vai? Riippuu vähän lääketyyppistä, mutta suurin piirtein puolet joo. Kyllä, siihen on hyvä tiivistää. Sitten viimeiseksi Tomrasta, vaihdetaan siihen. Käykö sulle? Käy, mennään Norjaan. Yes. Eli siis norjalainen yhtiö, Sifter teki siihen ensimmäisen sijoituksensa nyt tämän vuoden 2024 tammikuussa, mikäli vain muistan oikein. Ja itselleni se yhtiö on avautunut ennen kaikkea pullonpalautusautomaattien kautta, mutta avaa sinä paremmin ja tarkemmin, että mistä yhtiössä on kyse. Se on se ydinbisnes, on se pullonpalautuskoneiden valmistus ja myynti. Se on niin kuin lähti liikkeelle sillä, että 50 vuotta sitten kehitettiin maailman ensimmäinen pullonpalautuskone Norjassa. Hmm. Nykyään niillä on kaksi muuta bisnestä, mikä on kuitenkin samalla alalla suurin piirtein. Eli niillä on tämmöinen jätelajittelukoneiden valmistus ja myynti. Se edustaa neljäsosa bisneksestä. Ja sitten raakaruuan niin kuin lajittelukoneita on sitten sen viimeinen osa. Mm. Mutta ruokabisnes on aika surkea. Mutta tämä recycling-bisnes, se on aika hyvä. Ja myös tämä niin kuin pullonpalautuskone-bisnes on erittäin hyvä.
jos yhtään yhtiön osakekurssin kehitystä katsoo, niin vielä muutama vuosi sitten niin suhtauduttiin yhtiön tulevaisuuteen verrattain epäilevästi, mutta nyt tässä viime aikoina on tapahtunut muutos sitten, niin mikä markkinassa on muuttunut tai yhtiön tekemisessä on muuttunut, että tällaiset kurssit on päässyt leviämään? No, 2 vuotta sitten oli ehkä ongelma siinä, että no, korot tietenkin nousi, mikä vähentää niin kuin investointihalua ja sitten vähentää sitten nämä ruokalajittelukoneiden ostomäärät. Kyllä. Eli se on niin kuin painanut vähän niin kuin alaspäin viimeisen 2 vuotta. Ja toinen on sitten ollut se, että EU:n niin kuin, miten niin kuin viestinyt maailmalla on ollut vähän niin kuin epäselvä, koska tärkeä niin kuin kasvuajurille Tomralle on se, että EU-maat ottavat käyttöön pullonpalautussysteemi, kun meillä Suomessa on ollut pitkään aikaan. Ja se on tänä vuonna tapahtunut tosi paljon tässä kentässä, että EU on nyt sanonut vielä niin kuin vahvemmin, että nyt tästä lähtien kaikki EU-maat joutuu keräämään yli 90% kaikista PET-pulloista, mikä toimii Suomessa, on ollut toimia Suomessa tosi hyvin viimeisen 10 vuoden aikana, mutta esimerkiksi Ranskassa kerätään vain niin kuin 1/2. Eli EU nyt selvästi sanelee, että jokainen EU-maa joutuu ostaa Tomran tai Tomran kilpailijan pullon palautuskoneita niin kuin lähivuosina. Ja se on tietenkin nostanut tätä osakkeen hintaa. Ja toinen on ollut se, että niin kuin yhtiön niin kuin viimeinen kvartaali tullut, se ei ollut niin huono kuin tuota markkina ehkä odotti. Eli markkinan potentiaalinen kokohan on tässä kasvanut merkittävästi nyt, mikäli tämä EUn suunnitelmat tulevat toteutumaan ainakin EU-alueella. Joo, jos mietitään niin kuin EU-ta niin kuin väestön määrän mitattuna, niin aina 1/3 EU-maista kuuluu tämmöisen pantti piiriin, että niillä on joku vastaava systeemi käyttössä, ja 2/3 ei. Eli tästä on vielä 3-kertainen kasvupotentiaali pelkästään EU:ssa. Mutta on myös nähty, että sekä Singapore halusi tämmöisen pullonpalautussysteemin käyttöön, Uruguay on myös niin kuin ostamassa tämmöisiä koneita, ja sitten Kiinassa on 2 tämmöistä pientä pilottiprojektia käynnissä. Eli EU:n ulkopuolelta löytyy mahdollisesti pitkässä juoksussa paljon kasvupotentiaalia myös. Entä sitten Tomran kilpailijat? Tomran ilmeisesti kuitenkin markkinajohtaja, mutta millaiset asemat kilpailijoilla sitten on mahdollista haastaa yhtiötä? Jos mietitään vaan pelkästään tämä pullobisnes, niin sillä on selvästi isoin toimittaja tällä hetkellä. Niillä on 70% markkinaosuus maailmassa. Suomessa myös tasan 70%. Tomran niin kuin kilpailijoita on se, että se on 5 kertaa isompaa kuin lähin kilpailija. Eli tuotannossa syntyy selvästi skaalaituja, pystyy tehdä enemmän koneita, ehkä jopa halvemmalla kuin lähin kilpailija. Ja sillä tavalla on sitten mahdollista voittaa näitä uusia kontrakteja, mitä tulee, kun joku uusi maa, kuten Unkari, ottaa tämmöisen panttisysteemin käyttöön. Eli mä uskon, että Tomra just tämän skaalan takia ja sen pitkän toimistahistorian takia pystyvät myös jatkossakin voittamaan yli 1/2 näistä uusista maista, joka ottaa tämmöistä systeemiä käyttöön. Tuossa äsken Novo Nordiskin tapauksessa me puhuttiin regulaatiosta riskinä niin kuin negatiivisessa mielessä, mutta tässä Tomran tapauksessa on ilmeisesti kuitenkin kääntymässä positiiviseksi riskiksi markkinan koon kasvun myötä. Se on vähän poikkeava, että regulaatio voi olla niin kuin hyödyksi, mutta joo, näin se kyllä on. Toisaalta jos nyt EU:ssa tapahtuu jotain semmoista isoa, että tulee jotain parempaa tekemistä tai miettimistä tulevaisuudessa, voi olla, että enää sitten keskitytä niin paljon tämmöisiin vihreän talouteen siirtymään, niin sitten voisi olla niin kuin negatiivinen asia. Mutta jo tällä hetkellä niin regulaattori suosii kyllä niin kuin Tomran niin kuin alaa erittäin vahvasti. Jos vielä puhutaan Tomra-asemasta sitä kautta, että miten nopeasti teknologia näissä pullonpalautusautomaateissa sitten kehittyy, kun tietysti voi ajatella, että tässä nyt on perinteisiä laitteita, koneita, niissä muutokset saattavat olla aika pieniäkin, niin varmaan tällaista teknologista uhkaa itsessään Tomraa kohtaa, että joku pystyisi haastamaan tekemällä huomattavasti paremman, tehokkaamman pullonpalautusautomaatin tai jotain muuta vastaavaa. Joo, se on vaikea keksiä, miten sä voit vielä tästä niin kuin parantaa näitä pullonpalautuskoneita. Tomralla on itsekin viimeisen 2 vuoden aikana kehittänyt sellaisia laitetta, mihin ei tarvitse palauttaa pulla yksitellen enää, vaan kaadetaan vaan koko kasillinen sinne johonkin lokeroin, sitten sortaa sun puolesta automaattisesti. Niin, mä en usko, että tekoäly tulee mitenkään mullistamaan tätä alaa merkittävästi. Että kyllä, kyllä se aika turvallinen markkina-asema on mun mielestäni. Kyllä. Ehkä viimeiseksi sitten tässäkin tapauksessa pitää puhua siitä osakkeen arvostuksesta. Kuten todettiin, niin tammikuussa sijoititte ensimmäisen kerran yhtiöön ja sieltä kurssi on tietysti tullut ylöspäin, niin miltä tällä hetkellä Tomra-arvostus näyttää? Se on 50% kalliimpi.
Ei, mutta kyllä niin kuin ottaen huomioon tätä isoa kasvupotentiaalia, mikä löytyy kahdesta segmenteistä, niin kyllä ne tulevaisuuden kassavirrat, ellei nyt mitään niin kuin isoa tapahtuu, niin tulee niin kuin, se antaa hyvän perusteen nykyiselle osakehinnolle ja siinä saattaisi olla jopa pientä upsidea. Ja varmaan niin kuin tulevaisuuden kassavirrat, niin onko ne, no tietysti ennustaminen ei ole koskaan mitään takuuvarmaa tiedettä ja sehän on vaikeaa, mutta niin suhteellisen helposti varmaan tulevaisuuden kassavirrat on mallinnettavissa tällaisessa bisneksessä, missä ei muutokset tule olemaan suuria, mikäli vaan nyt tämä regulaatio tulee pysymään tällaisena, niin kuin oletetaan sen olevan. Joo, se on aika helppo kyllä ennustaa. Se on mahdollista laskea, kuinka monta pullonpalautusautomaat myydään per 100 000 väkilukua. Eli se on luokkaa, mä en nyt muista, mutta siihen löytyy niin kuin vastaus, että kun uusi maa ottaa käyttöön, niin tiedän aika tarkkaan, kuinka monta konetta ne ostaa. Joo. Ja me tiedetään, että EU:ssa löytyy jonkin verran maita, joka ei ole vielä ottanut tämmöisen systeemin käyttöön, niin sen perusteella aika helppo laskea, kuinka monta konetta tulee myymään seuraavien 10 vuoden aikana. Onko näissä pullonpalautusautomaateissa myös Tomran suhteen niin palveluliiketoimintaa, eli käytännössä huoltoa niihin automaatteihin? Joo, se kone maksaa noin 20 000 euroa, kun ostetaan se kerran, ja sitten käytetään noin 2000 euroa niin kuin per vuosi niin kuin keskimäärin huoltamaan sitä. Kyllä, ja se tietysti on tosi hyvä katteesta varmaan yhtiön näkökulmasta. Kyllä. Kyllä, yes. Hyvä oikeastaan näin. Ei me kai meikäläinen voi muuta kuin kiittää näistä kaikista kolme yhtiön avauksista. Kiitos hyvistä ja tiiviistä vastauksista, ainakin itse opin tästä tosi paljon. Ja todetaan nyt loppuun vielä ruutuun se, että mikäli muut shifteriyhtiöt kiinnostaa, niin laittakahan kommenttikenttään, mistä tulisi keskustella seuraavilla haastatteluilla. Ei muuta kuin hauskaa kesää. Moi moi. Moi moi.